No moro. Mitä jätkä? Ei mitään. Tuuko käymään? Kova. Ota dekki ja jotain grillattavaa messi. Jes. Moi. Laku, mulla on yksi kysymys sulle. Paljon sun complete maksaa one by one ja aloitetaan gripistä? Tuo mobiin grippi, mitä se maksaa? 8 euroa. 8 euroa, joo. Sitten dekki, köylilauta, maksaa joskus 60. Mut eikö jätkä saa ilmatteeksi yhteistyöllä? Joo. Noniin, 0 euroa, jes. Sitten boltsit on... Tässä on itse asiassa tällä neljä eri boltsia, kun ajatikään kerätä tämmösiä värikkäitä tuonne niinku etutrukkiin. Chillisti. Ja olisiko vitosen? Vitonen, yes. Trukit. Ei, mutta onks nekin yhteistyöllä ne? Ei oo yhteistyöllä. No on ihan, yes, vitonen, hyvä. Trukit on tunderit. Minkä levyiset tunderit? 149. Joo. Paljon niillä on hintaa? Olisiko 70? 70, jengi ei leiki, mutta onko noin kumit sitten alkuperäiset vai? Mulla on tässä niinku nämä ylemmät kumit on alkuperäiset, sitä alemmat on poneesit. Onko ne 15 tekee? Joo, chillisti. Mites trukit, onko maksanut vai onko tullut sponssi yhteistyöllä? Ihan maksanut on. Kova. Sitten renkaat on Spitfireit, maksaa 49. Maksoitko? Maksoin. Kova. Minkä kokoiset ja merkki? Tai siis Spitfire, onko ne Konikalit? Ei. Konikal Fullit. Konikal... Mitä? Leviämät Konikalit. Kova. Ja 99 kovuudeltaan ja 5.3. 5.3, aika isot. Tai puoli isot jätkälle. No joo. Joo. Ihan läpälaavasti vaihtunut vähän virkistä. Okei, sitten. Älä unohda laakereita. Mitkä laakerit? Onko Swissit? Ei, joku korttiina. Mikä? Korttiina. Paljon ne maksaa? Olisiko ne 40? 40? Sain ne Peffiltä testauksen. Okei, eli diilisponssikampetta, ei mitään. Chilli kompliitti. Mennäs kattoo, miten sillä lähtee. Joo, mennään vaan. Thank you.
Mitäs sä otit grillattavaa? Jostain tällaisia... Muumakkaraa. Muumakkaraa. Ootko sä kova grillaamaan? En. Mä grillaan vaan työkseni, mutta oikein vapaa-ajalla. No, on right. Ihan kovia. Noni. Ei oo maksettua sisältöä. Ei oo. Vielä. Ei. Laku, jos loppuiän joutuisit syömään vain yhtä ruokaa, niin mitä se olisi? Joka päivä sama ruoka, joka ruoka sama ruoka. Tuota. Mä oon tehnyt sellaista vähän niinku bokkia nyt jonkun verran. Yleensä niinku jostain härkisbokkia tai jotenkin semmoista. Sitä voisi ehkä syödä. Tai kyttypannu. Okay. On se härkisbokki. Se on ihan semmoinen, mikä menisi. Mitä sä, Laku, sanot silloin, kun sä et jossain onnistu ja sulla menee hermot? Mä yleensä sanon, että silleen, että voi äitikö tietää, että minun poikas on joutunut. Pysymään poissa. Okei, joskus se silleen vaikka niin kuin märkä se. No. Mites jos saisit yhtä temppua tehdä vaan lopun ikäs, niin minkä temppu valitsisit temppusäkistäs? Pressureflippi. Pressureflippi. Se on tarpeeksi aivoton. Sillä viihtyis loppuikä. Loppuikä pelkkää pressure. Loppuikä pelkkää pressure. Ei mitään. Mikä olisi yksi semmonen obstaakkeli loppuiäksessä, niinku vaikka bänkki tai ditsi tai reili tai kurppi tai tommonen joku, niin... Ai mitä skeittasi loppuikään? Niin, tai ajatellaan, että sä joudut autiolle saarelle loppuiäksessä ja saat sinne pakkaa yhden niinku obstaakkelin mukaan. Ajatellaan, että siellä on flätti, mutta sitten joku semmonen skeitti obstaakkeli, niin minkä pakkaat mukaan? Ei mahu kuin yksi mukaan. No varmaan kurpi. Mimmonen kurpi? Joku hyvä kivikurpi. Semmonen, mikä on Metsukankan koulu. No ei, hyvä kivikurpi. All right. Mitäs tämän tyypin pitäisi tuolla tehdä? Ehdotuksia otetaan vastaan. Täällä ehdotetaan backteilistä feeble feikkiä. Kyllä sen saattaa saa. Kokeilepa. Vähän niinku näin. Sais se silleen tänne. Elikkä sitä ei pysty siis tekemään. Mites sitten täällä on tämmönen ehdotettu kuin Big Spin Backside Tail. Lähtisikö semmonen? Joo! Togalla! No sehän olikin helpompi. Mites sitten tässä on tämmönen kuin Axlesta tai Fifosta flippi pois. Ai frontti Fifosta. Frontti. Mä frontilla kokeilet sitä. Joo, kokeilet. Aika lähellä oli. Olihan tuo. Ehkä joku toinen päivä. Ei kiinnosta enää tehdä. Ei. Tulee nilkka vähän tuohon kipeeksi, kun tekee flippejä liikaa. Mitä sä haluaisit kysyä seuraavalta vieraalta? Kuka on seuraava vieras? En minä tiedä. Joku. Mitä mä haluan kysyä? Meneekö treeni? Ai minissä? Niin. Tai itse asiassa vaikka miniin sisään. Ai hyllyltä? Hyllyltä, niin. Saako tulla jonkun koparitempun kautta, niin kuin vaikka Axleen tai jotain? Ei, mutta tuossa suoraan sisään. Elikkä sun kysymys seuraavalle vieraalle on, että meneeks tree hyllyltä kaareen sisään?
No vaikka, nyt kun ei parempaakaan keksinyt, se on ihan hyvä. Se on ihan ok. All right. Kiitoksia katsojille. Tässä oli ensimmäinen jakso, eli siis tämmönen pilottijakso tätä uutta upeata Tuukko käymään -ohjelmaa. Ja seuraava jaksokin varmaan tulee joskus, kuhan tässä kerkiää. Niin tota, ei muuta kuin hyvää kesäjatkoa ja me lähdetään nyt Lakun kanssa saunomaan. Meikä ei kyllä kerkeä saunaa, kun mitä lähtee töihin. Niin hyvää kesäjatkoa, niin mä lähden tästä sitten saunomaan. Moikka!